Mitäs helvettiä? Onko sä lähteä pitkäänkin vaikka tekee? Ei se oo aika iso systeemi. Siitä muuten vehtää niin valokuitu tänne meidän mökkiin. Kun tiipii saatana. Vittu kun tässä on pusla nyt tästä autosta, ei teillä oikein saa sajaa. Ei se on niin tarkka. Tai on se, mutta ei. Vittu. Saatana ei se näe. Tuo on pikku pykälä, ei se on pakoputki. Siinä on mun pakoputki, saatana. Ja tuulet on mennyt rikki, mun pitäisi suoraan viltarukosta sille virrat, niin nyt on vaan niin kauan vielä kun tuuletin pyörii, niin ei auto saa mukaan se jotenkin generaattori lähti päälle. Vähän täältä. Jos pitää perkele, niin on väärin veetty sähköt. Noja. Kyllä on soundia. Perke, kun tää on. Täällä on joku. Joku mennyt perkele, kun se saatana. Välillä se menee ihan normaalis, mutta välillä se niinku pystyy pitää rattia näin ja auto menee suoraan. Tää perkele toimii! Saatana. Satana. Perkele. Hyvä auto. Hyvä auto, saatana. Pikkasen näkyy vauhottaa, ei se niin tarkkaa. Tässä melkein näkyy aika hyvää vaikutelma meidän traktoreissa. Sitten vielä on. Käydäpäs täällä, saatana. Täällä on the biggest motherfucker of all. Jumalauta. Niin on tommonen pikkunen rakonen tullut tuonne parempi näkyväisyys alaspäin. Homma on se, että mun pitää vielä. Tämä ottaa, että tää jo pyörii, mutta mun pitää vielä ottaa tästä ehkä kaikki sähköt irti. Tämä putki lähtee. Tiedän, mä otan nämä ruuvit irti, mä kahton, että miten siitä on näkyväisyys tänne, kun sieltä on mennyt putkilaakeri, vittu, 1. Ja B, niin sieltä on mennyt joku saatanan toinen juttu. Ja niin kyllä mä saan varausia siihen, jos se saatana laitetaan vaikka Mersusta kytkin perkele rekasta, niin rupeaa toimii. Ei se niin tarkkaa oo, saatana. Pääasia, että eteenpäin mennään kovempain. Mutta juu. Näin täällä meillä. Museo Vehe. Arvokas. Jonnen vittu pilluralle Vehe. On kaasuläppä, saatana, aivan apoa auki. Valmiina starttiin. On kyllä vittu pakko syöttää. Alipainepekkosta tulloo takaisin. Vittu, pitäis saada tähän tuulitunneli tehtyä. Mutta mä en tiedä, että miten mä saan sen kiinni tähän jäyttiä tai ihan mihin vaan. Pitäis mun tässä siitä semmosia saadaan nauloja hitsata ja ne sitten näpsähyttää näihin kiinni. Että saatana saa sen pysyyhyn niin, että se ei lähde. Ja vittu, aivan kehitysvammaisen hittu lähe. Joo, mites minä tämä irrotan? Se tulee mielenkiintoista.
sama homma tuu nuisa. Joo. Ja tämä koko satana etuakseli, niin siellä on 3 milliä väliä. Se heiluu koko etuakseli tällä lailla. Sekin pitää ottaa irti ja sitten se koko etuakseli on vino. Niin näyttää kuvassa, että se on tosta kohdasta taittunut, missä tuo kolo. Niin ne renkaat nyt on vähän enemmän niin kuin näin, niin sopi turraskas kääntää. Niin kuin huomaat, kun on pari senttiä noin, mutta se pitäisi olla näin sentti pari. Niin sitten se olisi. Sitten kääntää. No pakoputket ja kaikki. Tässä kuutio perunakori vittu vietyä tuonne yhteen paikkaa X saatana. Katellaan. Tänään vieläkään kuitenkaan. Misäkäs muoppeli alkuperäinen putki on. Tässäkö miten hieno pakoputki. Sitäkin tulee makia tänne kyllä. Sekin on vähän jäänyt vaiheeseen. Mikä Jore 1, 2, 3 sootana ottaa? Tuo vittu fiksaa muu menkkärin kone. Palaa nuffin pakoputki ja tässä nyt on. Sanokkaapa muuten, että onko tämä se katalysaattori vai onko se tämä? Sitten tuosta menee vähän putkenpätkää, se tulee tuohon äänenvaimentajia, mutta tiedä, niin mä otin tuosta noin. Asiantuntijat tietää, mä otin tästä näin irti ja siihen tein sitten semmoisen putkenpätkän ja 45 niin kun mä suoraan alaspäin. Kun mulla oli aluksi visiona, että kun mulla on täällä vittu tämmöstä putkia saatana. Rosteri putkea, mutta tämä laitetaan sieltä kulmasta. Tulee vähän niinku tällä lailla näin. Olisi härön näköinen perkele. Aivan teikö silleen pikkasen, että se pikkasen näkyy sieltä. Tulee 3 senttiä reunasta ulospäin. Näin. No niin se kyllä ollut semmonen. Tai näet, se on vähän ylöspäin. Se on sulla vielä kovemmin. Näköinen pääsee. Ei tuo Oppeli ole mikään huono auto. Se vaan sanotaan, että se on vaan, että kun se on niin hirviä yleinen, niin siitä sanotaan, että se on paska. Kaikki on huomannut, että hei, tässä on vika. Mutta ikään se harvemmin se on sama, mutta onhan niitä valmistusvirheitäkin sitten. Ja näin. Ja joo. On moro.